Ei. Aa. Yeah. Aa. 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 Okei. Ei. Ei. Aa. Yeah. Aa. Kaikki nyt varmasti tietää, et monissa peleissä on ammattilaisia. Mut jos sinä et ole ammattilainen pelissä, niin mörkö tulee sun uniin ja kiroaa. Sut mietitään kuitenkin, onko se yleensä mahdollista vai turhaa humpukii. Mistä maksetaan liikoja, et ihminen joutuu pelkotilaan. Ja yleensä ei tarvii olla ekspertipelaaja, vaan oli pelaaja, mikä nautii pelistä yhtä paljon kuin ammattilaispelaaja. Jos et pelaa kunnolla, niin mörkö kiroo sutun unissa. Jos et pelaa kunnolla, niin mörkö kiroo sutun unissa. Jos et pelaa kunnolla, niin mörkö kiroo sutun unista. No mörkö haluu, että on ammattilainen peleissä ove. CSGO esimerkiksi on ne. Jos et ole ammattilainen, niin sä niin olet jo ne. Niin mörkö sanoo ja huutelee ympäri kyliä. Jos haluat, ettei mörkö kiroa sua, niin saavuta ammattilaistaso 20 pelissä, niin silloin olet turvassa. Jos et pelaa kunnolla, niin mörkö kiroo sutun unissa. Jos et pelaa kunnolla, niin mörkö kiroo sutun unissa. Okei.